Moi. Mulla olisi nyt vaihtopettejä. Ensimmäinen on tällainen kissa. Tällainen ruskea kissa. Ei oo LPS-merkkiä eikä reikää. Tai magneettia. Sitten täällä on tämmöiset kukat näistä korvista. Ja sitten joo. Niin, semmoset pinkit. Lienee värit. Ja seuraava on sellainen tällainen porsas. Ja porsas ja siinä on tossa tällaisia sydämiä. Huonosti. Tällaisia sydämiä ja niin. Sitten tämmönen pikkuapina. Siinä on tämmönen rosetti. Tää on hyvä kuntoinen. Niin tässä porsassa reikä. Niin hyvä kuntoinen ja silleen. Niin tämmönen pikkuapina. Ei ole reikää ja tuolla päässä sininen LPS. Seuraavaksi on tällainen norsu. Tää on ihana. Ja sit tuolla on tommoset pilkkuja tuolla korvissa. Ja onks tää LPS-merkki? Ei oo. Tuosta on LPS-merkki huksesta. Joo. Sitten mulla on tämmöset ihanat kissat. Ne on tällaiset. Tää on oranssi. Sillä on semmonen vaaleanpunainen semmonen rusetti, mut se näkyy nyt aika huonosti, jos siinä on vaaleanpunainen kaulapanta. Ei saa irti. Sitten siinä on tällainen toinen. Tällä on semmoinen sininen, vaaleansininen rusetti. Ja tän itse oman värinäköinen. Sellainen juttu. Ja sitten on semmonen ihana pikkunen porsas. Tää on tällainen. Tää on söötti. Tällainen pikkunen niinku. Ja tuolla on vaaleanpunasta. Hyvä kuntoinen. Tuolla on vähän liikaa. Ja seuraavaksi on apina, joka tulikin tuohon jo esille. Joo, tällainen. Ja tällainen apina. Toi on tosta vähän kulunut ja lennukin on vähän kulunut. Tommonen hiukset, jotka on aika tappuset. Ja niin tuolta on vähän kulunut. Ja tuosta ja tuolta. Ja reikä. Sitten tulikin tämä paitsi siellä. Tuolla on tolleen, vähän on kulunut tätä rosettia tuolla. Tossa on tämmönen kukka, reikä. Ja tuolta on kulunut. Joo. Koitakaa jätkää! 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 Anteeksi, täällä tulee välillä vähän häiriöitä. Joo, seuraava on tommonen pikku hiirilainen. Se on tällainen. Sillä on tämmönen rosetti ja tuolla NS-takas ja LPS-merkki. Ja seuraava on tuollainen porsas. Taas kerran porsasta. Tällainen. Siinä on kukkia tuolla. Ja reikä. LPS. Sininen. Sitten on tällainen porsas. Taas kerran porsaita. Tää on hyvä kunnonen. Tuolla on tollanen. Ei oo LPS
Ja sitten näitä voi tietenkin ostaa useamman silleen, tai siis voi pyytää niinku useampaa kerralla niinku yhdestä petsistä. Tai niin tosi monta kerralla. Niin ja saa paljon ekstraa, tosi paljon ekstraa. Seuraavaksi on tämmönen kettu. Tää on hyvä kuntoinen osittain. Nenästä on vähän suupienestä on tällainen. Ja häntä on kulunut. Tällainen. Sitten tuolla on sitä mustaa noin. Ei oo LPS-merkki, reikää. Ja sitten tulee aika ihana. Sopiikin tää meidän pikku elefantille. Se on tällainen iso naarsu. Se on 2 alkaa hellää. Ja siinä on tuolta on vähän likaa ja tuolla tuolla lukee LPS-sinisellä ja seuraavaksi tulee tällainen ihanan keltaisen värinen hevonen. Se on tällainen. Tuolla on tähti. Joo, se on tuolla huomassa, se on sitten semmoinen tähti. Ja tää on aika likainen. Tuolla on hyvänen, sitten on tuossa reikä. Niin tehdään nopeasti vaan sen takia, että meillä ei ole todellakaan paljon aikaa. Mutta niin, pyydän, haluatko jotakin päästä vähän tarkennusta. Niin ja seuraavaksi tulee semmoinen ihana, ei aikapeksi, petsi kuitenkin. Se on tällainen, tää on ihana. Tässä ei oo magneetti eikä reikää, eikä missään ole LPS, mutta on tällainen, tässä on noista keltaista tossa. Näkyy aika huonosti. Oranssinen ja orisinaalista. Ja tulee tuosta valkoista. Ja seuraavaksi tulee aivan ihana. Se on niinkö tällainen. Tässä on tämmöisiä vihreitä pilkkuja. LPS ja reikä. Ja seuraava tulikin jo. Tätä kai mä tulin. Ainahan te tarvitsette päästä. Tuossa on tämmöistä oranssia väriä. YouTube! Oliko? YouTube! Ja sitten on tämmönen. Ja sitten on tämmönen ihana YouTube-juttu. No, ei hoitamo. Ja LPS-merkki. Hoitakoen! Heippa! Juhuhuhuhu! Ai, mun vähän juttelee tuolla. Juu, anteeksi, haikka. Se on haikka. Sitten on tällainen ihana apina. Tää on kukkia. Tää on hyvä kuntoinen, tuolla vähän tolleen. Kädet on tolleen kuluneita. Sitten tää on tällainen ihana. Tuolla on LPS-merkki ja reikä. Sori, tää on vähän feikkivideo, älä välitä. Ja viimeinen, tai toiseksi viimeinen, on tällainen ihana hylje, koska tää on ihan ihana. Ja tää on hyvä kuntoinen. Tässä on pikkusia likoja. Sitten tuolla ei oo paljon mitään, mutta on myös. Leikkaa sun pää poikki. Nä. Anteeksi. Juu. Ja tää on tällainen. Tuolla lukee RPS-merkki. Leikkaa sun pää poikki. Ja tällainen, tää on viimeinen, tällainen ihana rapu. Se on tollasta. Sitten siinä on tollanen ja tommonen LPS-merkki ja reikä. Suurimmalla osalla on reikä. Tällä. Joo, ei ole reikää siis noilla koneilla. Toivottavasti tykkäsitte ja ilmoittakaa vaikka.